Okei, eli tänään siitä, missä kontekstissa Payless Oy toimii. Eli ensimmäinen havahtuminen oli siihen, että koulutus ei tarjoa niitä valmiuksia, mitä nykypäivänä yrityselämä tarvitsee. Toisena asiana on semmoinen, että niin kuin ihmisten mieli ei tahdo kestää tätä nykyistä työelämää. Se kuormittuu, mieli alkaa olla kaoottisessa tilassa helposti. Ja ihan sellainen vaan tunnettu tosiasia on se, että niin kaoottinen ja kuormitettu mieli ei saa ihan sitä aikaiseksi, mitä sen pitäisi saada aikaan. Eikä ole kauhean tehokas. Ja sitten se alkaa niin kuin oireilla. Sitten vähän siihen niin kuin isompaan kontekstiin, eli vuosiahan on puhuttu jo siitä, että niin kuin minkälainen mielenohjaamisen rooli nykyisin työelämässä pitäisi olla. Kaikilla esimerkiksi suurilla amerikkalaisyhtiöillä on omat koulutusohjelmalla, Fordilla, Ciscolla, kuuluisin on ehkä Googlen Search Inside Yourself. Sitten niin kuin katsoo tätä niin kuin nykyistä työelämää, robotisaatio tulee, automatisaatio tulee. Suurin osa niistä duuneista, mitä nykyisin on, joko häviää tai kokee aika radikaalin muodonmuutoksen. Ja sitten automatisaatiota niin kuin vastaan on niin kuin autonomisaatio. Eli se, että ihmiset ottaa oikeasti niin kuin sen työn haltuunsa, tekee sen omakseen, luo omistajuutta ennen kaikkea siihen työhön. Kun puhutaan tällaisesta growth mindsetista ja sen vastakohdasta fixed mindsetista, eli niin kuin kasvun asenteesta ja sellaista pysyvästä asenteesta. Eli siitä, että ihminen oikeasti niin kuin löytää sen myötäsyntyisen tahtonsa kehittyä, kasvaa, oppia siinä duunissaan, haluaa oikeasti niin kuin ottaa sen impulssin niin kuin itselleen, että niin kuin muuttuu ja kehittää itseään. Ja sitten tätä vastaan on niin kuin tällainen, että mä oon tämmöinen, enkä mä tästä niin kuin miksikään muutu. Geenit, ympäristö, kaikki on tehnyt mut tällaiseksi. Ja se on oikeastaan niin kuin sillä tavalla, että ainoastaan tällä growth mindsetilla on niin kuin minkäänlaista tulevaisuutta työelämässä. Okei. Tänään puhutaan muutama sana energiajohtamisesta. Ja energiajohtamisen taustallahan on se, että ihminen luo niin kuin oman suhteen ja yhteyden niihin asioihin, jotka oikeastaan ihmisessä toimii tällaisena energiaresursseina tai reserveinä. Ja niin kuin kyse on oikeastaan tästä, että ihminen tekee omaksi nämä asiat ja luo todellisen suhteen ja yhteyden niihin. Siitä on niin kuin kyse. Ja näitä kyseisiä energiaresursseja katsotaan, että niitä on oikeastaan niin kuin 3. On niin kuin biologinen, sosiaalinen ja henkinen. No minkä takia tämä on tärkeää? Sen takia, että meillä on aika paljon niin kuin varsinkin työssä hetkiä, jolloin meidän tarvitsisi ylittää itsemme, eli jaksaa vähän enemmän kuin mitä me oikeastaan niin kuin sillä hetkellä jaksetaan. Ja sitten ehkä se tärkein asia on se, että se ei ole kyse mistään siitä, että me treenataan itsemme johonkin huippusuorituksiin, vaan ennen kaikkea siitä, että me saadaan tämän kautta vähän enemmän parempia hetkiä, vähän enemmän parempia päiviä, eli sellaisia hetkiä, jolloin me ollaan parhaimmillamme, koska silloin me oikeasti ollaan niin kuin me ollaan enemmän itsellemme, me voidaan paremmin, me ollaan enemmän sille työyhteisölle, me annetaan sille jotain eikä oteta siltä. Ja ennen kaikkea tietysti tällainen ihminen näkyy niin kuin selvästi siellä viivan alla, kun puhutaan niin kuin yritystoiminnasta. Näkökulman vaihtaminen on nimittäin sitä, että ei luovu siitä omasta näkökulmastaan, vaan pitää sen, mutta ottaa sen toisen näkökulman niin kuin huomioon. Ja tästä on niin kuin kyse siinä, että me helposti niin kuin törmäillään niiden omien näkökulmien, omien mielikuvien, niiden valmiiden ajatusten kanssa, niiden toisten näkökulmien, mielikuviin, ajatuksiin, koska jokaisella on omansa. Ja tälle asialle voi tietysti niin kuin tehdä jotain. On kyse siitä, että me niin kuin vähän laajennetaan sitä kapeat näkökulmaa, tehdään jotain sille, ja sitten oikeastaan niin kuin kyse tässäkin jutussa on siitä, että me niin kuin itse opetellaan sivistämään itseämme. Ja jos me vaihdetaan näkökulmaa ja harjoitellaan sitä säännöllisesti, niin me opetellaan niin kuin aika tärkeitä asioita, niin kuin ennakkoluulottomuutta, avarakatseisuutta ja sitä, että me oikeasti niin kuin luodaan toisten ihmisten kanssa sitä yhteistä käsitystä tästä maailmasta.